No niin, sitten meillä alkaa tuota pikaa illan toinen ottelu. Old Farts ja Pappa Rousto vastakkain. Old Farts tosiaan ilman voittoja. 5 tappiota. Pappa Roustilla 1 voitto. Eli mahdollisesti nyt sitten tasainen vääntö tästäkin tulossa. Vielä pelaajat lämmittelemässä hetken aikaa, kunnes kaikki on valmiita ja sitten aloitetaan puukotteluhommilla. Infernossa tämä matsi tosiaan. Old Fartsilla kokoonpanossa. Flovi, Mayhemi, DJ Fitmi, Paljasuneksia sekä BR. Pappa Roustilla sitten Eero, Mannerheim, Kekkonen, Tanecho ja Flermer. Katsotaan minkälaista saadaan aikaiseksi. Vähän vaikea peli ennakoitavaksi jotenkin. Old Farts. Tosiaan ei vielä voittoja. Katsotaan, onnistuisiko nyt kairaamaan sen ensimmäisen voiton. Tässä samalla katsella niin Pappa Roast on päihittänyt PSG:n Infernossa nimenomaan ja silloin 16-4 lukemiin. Old Farts on pelannut Infernoa ainakin Divinitasta vastaan. Silloin tuli rankasti tukkaa 16-0. Pappa Roast pelannut myös Nevaa vastaan Infernossa, hävinnyt 16-5. Ja siinäpä ne näiden joukkueiden Inferno-matsit olivat. Vielä pari pelaajaa, kun laittaa Reddit-chattiin, niin sitten päästään menemään. Flovi siellä jo innoissa kyselee, että joko mennään. Ja siellä chatissa kysytään selostajana lempisuklaata näin jouluaikaan. No, ei noista joulusuklaista en niin välitä, mutta ja valmistaja en valitettavasti muista, mutta on semmoista oikein hyvää tummaa karpalosuklaata tällä hetkellä. Se on tämän hetken lemppari. Sitten lähtee puukkokierros.
Ja sinne midiin mennään sitten kaveria viiltämään. Vuorotelle sieltä tippuu nyt pelaaja ja paljasuneksia jää viimeisenä. Kolme papparoustipelaajaa henkiin ja papparoust pääsee nyt valitsemaan puolen ja näinköhän se on, että vaihdetaan kyllä. Sitten vaan uudestaan readyä, niin sitten lähtee. Papparoust siis CT:lle, Old Farts terroristeille. Ja näin sieltä lähtee peli käyntiin. Vähän otetaan utilitia terroristipuolelle. Yksi savu ja pari valoa. Paljasuneksia jättää $600 pankkiin. Sillä olisi voinut kyllä parempaa asetta ostaa. Nyt sitten mennään banaaniin kova vauhtia. Kekkonen sieltä näkee, että rynnistys on tulossa. Tanetsuokin käy vähän kutittelemassa uspilla. Ei kuitenkaan fragee ja sinne tullaan nyt kovaa. Tanetsu ottaa ensimmäisenä flovin siitä. Eero on tulossa jo selkää sieltä midistä. Mayhemi kuittaa siinä treidin. Ja nyt Mayhemi ja Uneksia jäävät enää kahdestaan sinne. Pommi on tippunut tuohon ja näin siellä. Paljon Uneksia enää 6 HP:tä jäljellä. Joten papparoust ottaa tästä hyvän ensimmäisen kierroksen. Näin Kekkonen hakee sieltä viimeisen fragin. Ja 1-0 papparoustille. Ja miten Old Farts nyt päättää pelata tämän? Mennäänkö täydellä säästöllä sieltä? Ei plänttiä saatu kiinni. Kyllä. Ainoastaan yksi savu sinne otetaan Uneksialle. Flovi ottaa P250. Sinne lähdetään banaani heittämään vähän kamoja. Mutta nyt rynnistys on tulossa sinne A:lle päin. Hyvin ajoitettu granaatti. Siinä menee Flovi tosi pehmeäksi. Ja Eero puolustaa nyt saittia, kun sieltä ollaan tulossa. Vesiputous on tämä taktiikan nimi. Ja sieltä saada Flovi ensimmäisen, mutta sitten... Anteeksi, Eero saa ensimmäisenä Flovin, mutta sitten se treidataan. Kaksi terroristia enää hengissä. Plantti saadaan kuitenkin kiinni. Ja siellä hakee vielä puukkoa DJ Fit Me, mutta ei saa ihan sinne kylkiluihin upotettua. Tai kylkiluiden väliin. Ja näin 2-0. Plantista siinä vähän lisärahoja kuitenkin. Ja nyt Old Farts pääsee myös ostamaan. Otetaanko sinne avikkaa? Ei oteta. Sitä ei myöskään CT-puolella ole vielä tässä vaiheessa ainakaan. Ja ase-etu on nyt tällä hetkellä sitten Old Fartsilla, koska sinne saadaan kaikille AK-t papparoustilla. Vielä vähän heikompaa röpötintä siellä. Paljasuneksia lähtee vähän tuota banaania ottamaan haltuun. Vielä kuitenkin pari CT-pelaajaa vastassa. Aika pitkälle sinne kuitenkin Uneksia pääsee etenemään tuohon muurille. Kohtuullisen syvältä sieltä papparoust puolustaa tuolta B-saittia. Siinä on ihan hyvä crossfire-asetelma CT:n puolelta ja saitin puolelta pelataan. A-takin pidetään aika syvältä. Nyt sitten lähdetään siitä shortista hakemaan. VR ottaa ensimmäisen Eeron. Ja Flovi saa Flermerin nurin. Tanetso on siinä hiipimässä vaunulle. Saa otettua yhden, mutta nyt on niin pehmää, että BR ottaa helpon fragin siitä. Ja näin Old Farts on ottamassa nyt ensimmäistä kierrosta. Nimiinsä tässä kartassa. Mannerheim ja Kekkonen, Suomen presidentit sieltä tulossa yhteistuumin klutsaamaan tätä. Mutta olisiko nyt parempi Mannerheiminkin lähteä säästämään tämä M4? Ja näin se taittaa mennä. Vai tuleeko Kekkonen sieltä vielä? Kyllä aikoo tulla tuolta parvekkeelta. Siihen tulee juuri savu. Ja näin Kekkonen saadaan helposti. On niin pehmeänä tuossa. Ja DJ Fit Me sitten tiputtaa Mannerheimin viimeisenä.
Siinä melkein olisi nuo kaksi asetta voinut säästää ja tähän olisi sitten voinut lähteä ostamaan vastaan, mutta nyt ei tehdä näin. Kekkosella siellä vähän näkyy ylimääräisiä tekstejä ruudulla, joten katsotaan tuleeko tässä nyt tekninen aika lisä sitten kohta. Pappa Roast nyt aikamoisella höpöostolla siellä. Tanetsoolla on M4 ja muilla pelkkää pistoolia. VR ottaa Mannerheimin siitä, mutta ei taida nyt tietää, että siihen on Kekkonen hiippailut tuohon vasemmalle myös. Ja katsotaanko se kulma. Kyllä VR katsoo sinne. Meinaa jo kääntää siinä tähtäimessä pois, mutta ottaa Kekkosen helposti. Tanetso ottaa paljon onneksia siitä midistä. Tanetsolla tosiaan tuo ainoa M4 nyt Pappa Roastin puolella ja Kekkonen saa tekniset ongelmansa selvitettyä. DJ Feed Me ottaa siitä Flermerin helposti. Eero ja Tanetso vielä poliisista hengissä ja olisiko nyt sitten aika säästää vai lähdetäänkö hakemaan. Siellä 4 Old Fartsi-pelaaja on hengissä. Nyt päätetään sitten pelata vähän rauhallisemmin. Ja näin Tanetso pitää vaan sieltä kauempaa. Saa siitä VR:n otettua. Ja nyt tuo paikka on palannut, joten lähdetään sitten pidemmälle säästämään. Sieltä tulee kuitenkin Flovi vastaan, mutta Eero ei siitä hätkähdä, vaan tiputtaa tarkoilla laukauksilla. Ja saa siitä itselleen sitten AK:n, joten Eero ja Tanetso pystyvät nyt säästämään 2 asetta. Tämä on hyvä. Old Farts tasoittaa nyt 2-2. Ja ainakin ensimmäiset kierrokset nyt ennakoivat sitten sellaista tasaista kamppailua, joka tietysti on noin mukavaa. Edelleen jatketaan ilman avikoita, siltä se näyttää. Sieltä Old Fartsin pari pelaajaa vielä miettivät, että mites tehdään, mutta kyllä sinne AK:ta ostetaan. Paljasuneksi ja jatkaa Mäkkympillä. Banaani jätetään tällä kertaa täysin. Sinne ei lähde kukaan nyt haastamaan. Ei CT eikä terroristipelaajista. Eero ja Flermer yhteistuumi siinä tiputtavat Flovin, joka puskee vähän varomattomasti tuohon. Aika lailla default-paikoista Pappa Roastin puolustus tässä pelailee. Midiä molemmilta puolilta ja tuolla parvekkeella talossa pelaa yksi pelaaja. Ja todella syvältä pidetään. Samoin tuota B-saittia, sitä banaania ei lähdetä haastamaan. Pommia ollaan nyt kuljettamassa sinne, kun A:ta käytiin ensin vähän kokeilemassa. Sinne kuitenkin myös Pappa Roastin roteetti jo lähtenyt. Ja nyt siitä tulee VR kohta ensimmäisenä kurkkaamaan, mutta Mannerheim on valmiina. Suoraan siihen Mannerheimin tähtäimeen kävelee VR. Valo onnistutaan väistämään. Hyvä granaatti tulee, mutta DJ Fitmi saa nyt ensimmäisen entryn. Saako toisenkin sieltä haettua? Lähtee Flermerin kimppuun. Joo, loistavaa pelaamista DJ Fitmiltä. Siellä on terroristipelaajat nyt tosi pehmeinä ja ei kauheasti kannattaisi ehkä savuihin porailla. Sieltä kun yhtään tulee takaisin, niin se on goodbye. Plantti lähtee menemään kiinni, mutta Eero saa porattua tuosta boksin läpi. DJ Fitmin treidaa kuitenkin sitten tiputtaa Mannerheimin. 2-2 mennään. Kauheasti röpöttää siellä Tanetsolla, mutta lopulta Mayhemi tippuu. Onneksi siinä on M4:ssä nykyään 25 kutia 20 sijaan. Eero hiipii savun läpi, mutta DJ Fitmi näkee sen ja nyt on Fitmille sitten S tarjolla. Ja siitä DJ Fitmi kuittaa sen S:n itselleen. Loistavasti pelattu kierros DJ Fitmiltä. Ja 3-2 Old Farts menee. Tasaista vääntöä. Ja Old Farts tietysti haluaa nyt voittaa ensimmäisen ottelun ja
avata pistetilinsä tässä liigassa. Papparousti joutuu säästölle. Siinä on pieniä sijoituksia tehty, mutta... Lovi etenee kohti B:tä. Siinä lähtee takana. Kykkii Mannerheim. Siitä saadaan ensimmäinen fragi, saadaan toinenkin. Ja näin se B aukeaa. Kolme pelaajaa Papparoustilla hengissä. Kaikki ovat siellä A-saitilla. Flermer lähtee haastamaan midistä ja jotenkin ihme kaupalla saa VR:n sieltä tiputettua. DJ Fitmi lähtee sitten jahtamaan. Mayhem samoin on siellä A-saitin puolella. Tanecho, Dessu laulaa ja Flovi tippuu siihen. Tanecho ja Flermer vielä hengissä Papparosti pelaajista. Ja yrittävät nyt sitten selvitä seuraavalle kierrokselle. Tanechon sijainti on kuitenkin tiedossa siellä. Mayhemi yrittää hänet löytää, mutta näin ne molemmat Papparosti pelaajat onnistuvat nyt säästämään. Tähän saadaan sitten ihan mukava osto. Old Farts ottaa Avikan ja sillä lähtee nyt BR pelailemaan. Papparoust jatkaa ilman AVP:tä. Katsotaan, jätetäänkö tuo banaani jälleen. Sinne vähän polttoja heitetään, mutta aika syvältä sitten suosiolla Papparoust sitä puolustaa. Crossfire edelleen sinne. Saitille. Ja nyt tullaan midistä savun läpi. Lermer saa siinä Mayhemin, mutta Flovi treidaa. Flovi menee kyllä tosi pehmeäksi itsekin. Mutta nyt sinne Aalle on päästy pikkaisen hämminkin aiheuttamaan. Kaksi pelaajaa. Papparoustilta on edelleen A-saitilla. Kaksi pysyy B:llä. Pommia lähdetään tällä kertaa kuljettamaan sinne Aan suuntaan. Paljasunneksi ja jatkaa tuon B-saitin hämämistä. Ja nyt siellä ei sitten oikein Mannerheim tiedä, että kääntääkö vaiko eikö. Ja nyt lopulta sitten siellä luetaan, että tämä olisi B-hakku. Ja Tanetso jätetään yksin Aalle. Kolme Old Fartsi pelaajaa tulossa kuitenkin Aan suuntaan. Mutta nyt pitäisi jo mennä. Sieltä ehtii jo Eero palaamaan takaisin. Paljasunneksi ja saadaan tiputettua. Ja tässä nyt Old Farts kuhnailee liikaa. Tuo B-saitti saatiin jo täysin myytyä. Mutta nyt sinne on ehtinyt Eero avuksi. Tanecho ottaa ensimmäisen. Lähti hakemaan toista ahnaasti siitä, mutta BR tuolla avikallaan saa putettua Tanechoon. Eero on jo saitilla. BR on kuitenkin todella nopea avikansa kanssa. Ottaa siitä toisen fragin. DJ Fit Me tiputtaa Mannerheimin ja Kekkonen jää nyt viimeiseksi. Yrittää minkä pystyy, mutta DJ Fit Me onnistuu tiputtamaan hänet ja DJ Fit Millä jo 10 fragia kasassa. Eero pyytää timeouttia. Siellä on nyt erikoinen rahatilanne Papparoustilla ja kenties siellä hieman pohditaan, että mitä ihmettä tässä nyt kannattaa tehdä. Kyllä siellä lähdetään ostamaan. Flermer pystyy tiputtamaan yhden. Siellä oli 8 000 pankissa Flermerillä. Toiset hädit tuski 3 000. BR pelasi hyvin tuolla avikalla ja avikkaa ei vieläkään Papparoustille saada. Katsotaan, mitä se nyt sitten tarkoittaa. Tanecho Papparoustin puolelta 8 fragia kasassa. Ja nyt sitten pause riittää. Mutta kyllä se ihan taktinen tauko taisi olla. Fitmi heittää vielä ylimääräisen valon sinne mäkeen ja ostaa tilalle
jotain kiinnostavampaa utilitia. Eero boostataan tuohon katoksen päälle. A-shortissa. Wolfarts on lähtenyt nyt ottamaan haltuun tuota banaania kahdella. Pommia kuljetellaan kuitenkin tuonne A-talon suuntaan. Mannerheim savuttaa nokkelasti tuolta midin. CT-savu sinne heitetään B:lle. Ja lähdetäänkö jälleen hämämään? Eero on tässä ja Eero taitaa nyt kuulla BRn skopen siinä midissä. Ja tämä on hankala kulma katsoa tuosta midistä tullessa. Mutta siellä saman aikaan saadaan sitten Flovi ottaa B-saitin auki. Ja sinne lähtee Flermer kääntämään. Kaksi pelaajaa on edelleen papparoustilta tuolla A-saitilla. Ja nyt sinne kääntyvät kaikki muutkin Old Fartsin pelaajat. Flermer ainoana pitää tuolta syvältä CT:stä. Flovilla on hyvä kulma tuossa. Nyt se savutetaan se CT. Ja näin päästään laittamaan pommia kiinni. Nyt oli kyllä Flovilta isoa peliä B-saitilla. Ja Flovi ottaa siitä savun läpi Eeroa suoraan päähän. Oi oi, Old Farts on nyt viemässä kyllä sitten kuudennen kierroksen nimissä. Ja näin sieltä papparostin hengissä olevat pelaajat lähtevät säästämään. Loistava kierros Flovilta. Kaksi fragia. Sieltä DJ Fitme taitaa myös ottaa toisen B-pelaajista. Ja 6-2 menee Old Farts. Pappa Roast joutuu edelleen hieman tuollaiselle köpöostolle. Seuraavaan päästään sitten nostamaan kunnolla. Seurataan tällä kierroksella vähän BRn avikkatyöskentelyä. Sieltä midistä pusketaan nyt päälle. BR wiffaa ensimmäisen laukauksen. Tietäkö, että nyt noin lähellä ollaan? Ei tiedä. Ja näin siinä käy. BR saadaan sieltä haettua. DJ Fitme ottaa yhden. Saako toisen? Saa toisenkin otettua. Mutta siellä on Old Fartsilta enää Mayhemin ja Fitmin jäljellä. Mayhemi löytää Aaron ja menee tosi pehmeäksi. Flermer saa helposti Mayhemin tiputettua. Enää 5 hopeta oli siinä jäljellä. Ja nyt DJ Fitme joutuu sitten kahta vastaan. Klutsaamaan Mannerheimillä avikka siinä banaanissa. Kummalle puolelle Fitme nyt katsoo. Ilmeisesti näkee, että siinä oikealla ei ainakaan ole. Ja kuulee nyt skopet. Oi, oi, oi. Fitme lopettaa jo ampumisen siinä, kun Mannerheim ampuu ensimmäisen laukauksensa ohi. Fitme päästää pienen sarjan siihen. Mannerheim siihen vielä tipu, mutta sitten lopulta DJ Fitme onnistuu. Ja nyt tulee sitten kuitenkin Flermer oikea-aikaisesti. Ja saa tiputettua DJ Fitmeen. Se oli hyvä kierros Pappa Roastilta. Ja tulee Old Fartsille kalliiksi. Old Farts, DJ Fitme tekee kyllä nyt kovasti hartiavoimin töitä. 14 fragia kasassa jo. Pappa Roastilla hieman tasaisempaa. Ja onko Flovilla nyt jotain ongelmia, koska on edelleen tuolla spavnissa, ei ole ostanut yhtään mitään. No nyt lopulta herää. Ei hätää, kyllä sinne päästään. Ilmeisesti oliko Flovilla sen verran asiaa siinä, että ei kerännyt keskittymään ostamiseen. Kekkonen tiputtaa BRn. Sieltä kuitenkin Flovi noukkii tuon avikan ja lähtee pitämään tuota autoa. Siinä on savu edessä. Mannerheim tiputtaa Fitmeen. Ja A-leppä lähdetään. Ja Pappa Roast tietää tämän, koska sinne on päästy jo banaaniin puskemaan noin pitkälle. Tanetso lähtee sieltä jo tiputtamaan. Ilmeisesti kohta CT:n kautta kohti A-saittia. A-saitilla on 3 poliisia puolustamassa. Ja Flermer tykkää pelata tätä pikkunurkkaa. Aisti, että sieltä ollaan midistä tulossa. Hän päättää heittää valon siihen, mutta ei, se ei aivan ylety.
pääsee kuitenkin lopulta siitä Flovin tiputtamaan. Taitaa Flovi osua jalkaan Flermeriä. Ja nyt enää paljon suneksia viimeisenä. Pappa Roast kaventaa nyt 4-6. Näin Kekkonen sieltä hakee viimeisen fragin. Tasaista vääntöä. Mutta lepääkö tässä Old Fartsin pelissä nyt sitten liikaa DJ Fitmiin harteilla? Tällä kertaa Pappa Roast ottaa 3 pelaajaa tuonne B-saitille. Ja banaania lähdetään ilmeisesti ottamaan haltuun. Mannerheim on avikkansa kanssa siellä, ei saa kuitenkaan pikkiä. Ja sitten lähtee kääntämään takaisin tuonne A:lle. Ilmeisesti siinä oli Mannerheimillä sen verran hyvä spavni tuonne B:n suuntaan, että päättää yrittää sieltä. VR hiippailee talossa ja Eero menee siihen näkyville ja menee kyllä tosi pehmeäksi. Nyt tiputtaa sitten sinne pittiin. Ja nyt heitetään paljon polttoa. Mayhemi savuttaa tuon longin puolen. Flermer jää siihen savun taakse. Pommia ollaan viemässä A:ta kohti. 2 terroristia kuitenkin pitää vielä mekkalaa tuolla B:n suunnalla. Mannerheim tiputtaa Flovin. VR treidaa ja nyt miehiä tippuu sieltä ja täältä. Paljasuneksia on Mäkkinsä kanssa menossa B:lle päin. Kahta vastaan joutuu siellä taistelemaan. Mayhem tulee savusta esiin ja Flermer ottaa ilmaisen siitä pois. Ja näin Pappa Roast menettää ainoastaan Mannerheimin siinä. Ja avikkakin saadaan sieltä poimittua talteen. Pappa Roastille nyt jo 3 kierrosta putkeen. Ja OF joutuu säästölle. Sinne banaanin suulle se pommi ainakin viedään ja lähdetäänkö sitä nyt sitten kuljettamaan. Ilmeisesti midistä kuitenkin tullaan. Mannerheim tähtäilee tuohon savun reunaan, osuu ensimmäistä jalkaan ja nyt on kiire. Pääseekö siitä perääntymään? Paljasuneksi ottaa yhden, Mayhem ottaa toisen. Ja näin sieltä tullaan pelkillä klokeilla. BR saa itselleen jo avikana Mannerheimiltä. Paljasuneksi löytää AK:n. Pitissä on vielä Eero, mutta Eero haetaan todella aggressiivisesti siinä. Paljasuneksia hyvin hakee tuon treidin. Kekkonen ja Tanetso lähtevät klutsamaan. Kekkonen menee tosi pehmeäksi, ottaa siinä 2 kuitenkin. Ja näin Tanetso ei voi mitään. Viimeisenä OF ei kuitenkaan löydä sitten sitä avikkaa, mutta loistavaa säästökierros. Glokeilla tullaan määrätietoisesti sinne A-saitille. Ja tällä kertaa DJ Fitmi ei ota yhtäkään fragia. Joten muutkin osallistuvat nyt erittäin tärkeässä kierroksessa. Flovi saa siinä porattua savun nurkasta Mannerheimin aivan pehmeäksi. Ja B-saitin papparostalaiset lähtevät perääntymään. Hyvä valo siinä. Flovi saa Eeron tiputettua. Flermer kuitenkin kuittaa toiselta puolelta. Mutta jälleen papparostin B-pelaajat ovat perääntyneet tuonne aika kauas. Pelaavat syvältä, mutta aallet pusketaan jälleen. Siellä pitissä on edelleen yksi, tai ei ole pitissä vaan tuossa parvekkeella. Mayhem kuitenkin reagoi hyvin. Ja saa Mannerheimin siitä ammuttua. 3:lla lähdetään kuitenkin nyt klutsaamaan aika aggressiivisesti. Paljasuneksia ehtii kuitenkin Flermeri siitä ampumaan. 2-3, se kääntyy. DJ Fitmi tiputtaa Kekkosen ja näin siellä on enää Tanetso viimeisenä. Ja onko nyt sitten säästö se päätös, jonka Tanetso tekee? Kyllä se on näin. Ja Old Farts menee 8 eräpisteeseen. Tanetso onnistuu asensa säästämään vai onnistuuko sittenkään? Mitä siellä tapahtuu, BR? Yllätetään. Mutta DJ Fitmi saa vielä Tanetson ammuttua. Voi voi, siinä oli jo Tanetsolla avikka käsissään. Mutta DJ Fitmi viime hetkellä saa sen vielä pelastettua Old Fartsille. Nyt on Pappa Roast todella huonoissa rahoissa ja siellä joudutaan jälleen. Siellä otetaan pause. Flermer heittelee nyt
Sitten pistoleita olisi ehkä ollut vielä heitellä vähän parempaakin, koska pankkia siellä oli yli 9 000. Vähän otetaan utilitia ja paremmat pistoolit ja sitten ilmeisesti mennään. Ilmeisesti tiukkaa ohjeistusta siellä tulee, koska ostot on tehty, mutta vielä hetken aikaa mietitään. Katsotaan samalla vähän muita tilastoja täältä. DJ Fitmin KD-ratio 2,28 on kyllä todella kunnioitusta herättävä. Utility ja Fitmin ja Mayhemi eivät kauheasti ole ilmeisesti käyttäneet 0 utility damagea tähän mennessä. Toki terroristipuolella ehkä vähän vähemmän muutenkin. Flashbangeja DJ Fitmi kuitenkin ne 9 vihollista on onnistunut sokaisemaan. Se niistä, peli jatkuu ja sinne on OF menossa nyt B:n suuntaan aika vauhdilla. Molemmat papparosti pelaajat tuossa CT-puolella, siihen heitetään polttoa. Siellä on boostissa yksi pelaaja ja onnistuu Tanetson siitä ampumaan. Paljasuneksi ja kuolee ilmeisesti omaa molotoviinsa tuossa rytäkässä. Eero tulee aggressiivisesti esiin, ottaa siitä Mayhemin. Ja sinne jää enää 2 OF-pelaajaa puolustamaan. DJ Fitmi menee sinne Darkin suuntaan. Fitmi ottaa kuitenkin, sieltä tulee Eero ja Tanetso on aivan jonossa. Ja lähtevät pinossa. Ja nyt siellä on BR viimeisenä Avikan kanssa tuolla banaanissa puolustamassa plänttiä. Flermer on kuitenkin lähtenyt tuohon lähelle kyttämään. Lähtee hakemaan, mutta BR on nopea. On todella nopea tuon avikkansa kanssa. Ja hyvin pelastaa tuo kierroksen Old Fartsille. Hetken aikaa näyttää siltä, että Papparoust ottaa tuolla säästöllä erän nimiinsä, mutta hienosti siinä DJ Fitmi onnistuu pari pelaajaa tiputtamaan tärkeällä hetkellä. Ja siihen tuo kierros kääntyy. BR sitten vielä ottaa viimeisen avikalla. Puoliskon viimeinen kierros nyt sitten meneillään. Tällä kertaa vähän rauhallisemmin lähdetään etenemään. Sinne ammutaan banaanin autosniperilla. DJ Fitmi hieman menee siihen molotoviin. Ja 3 pelaajaa nyt viemässä Old Fartsin hyökkäystä. Mannerheimin kylki näkyy tuosta kulman takaa ja ottaa ikävää osumaa siinä nyt. Saa kuitenkin itsensä pelastettua tuosta tilanteesta. Sinne heitetään parit savut nyt B-saitille. Ja saman tien lähtee kääntö. Kukaan papparoustipelaajista ei kuitenkaan roteittaa tuonne noiden savujen perusteella. Eero pääsee ampumaan nyt selkään, saa sitä 2 vietyä. Flovia Uneksia vielä hengissä. Ja nyt sinne joutuu sitten Mannerheim puolustamaan 1-2 vastaan. Ottaa siitä ensimmäisen, ottaa toisekin, ei onnistu. Vaan paljon Uneksia saa pläntättyä. Ja hiipii nyt sinne graveyardille. Ehtii juuri menemään sinne ennen kuin Kekkonen näkee, mutta lopulta Kekkonen kuitenkin onnistuu paljon Uneksiaan sieltä ampumaan. Ja siihen päättyy tämä puolisko. 9-6. Ihan mukavista lukemista pääsee Old Farts mielestäni puolustamaan tätä johtoa. Nyt sitten poliisipuolelle. DJ Fitmi tehnyt kyllä todella kovaa duunia. Papparoust ostaa sinne yhden savun, yhden valon. Ja P250 tiputetaan Kekkoselle. Aalle lähdetään tulemaan.
sieltä second midin kautta. Flovi taitaa kuulla nyt askeleet siinä. Kyllä siellä on tieto, että ainakin joku sieltä on tulossa. Ja B:ltä otetaan saman tien ratettiin, sinne päästään myös puskemaan banaani. Flermer pääsee nyt Flovia kylkeen, ottaa siitä fragin, mutta täältä on Mayhemi tulossa selkään, mutta se ei auta, koska tuon katsoo Mannerheim loistavasti. Kolme Old Farsin pelaajaa siellä hengissä ja sinne päätetään nyt puskea kuitenkin tuonne A:lle. B olisi ollut auki ja tuon olisi voinut kenties lukeakin tuosta, että yksi pelaaja selkään tulee, mutta sinne mennään todella vakuuttavilla entryillä. Ja BR jää viimeiseksi, saa siitä Eeron tapettua. Mutta kolme papparosti pelaajaa vielä hengissä. BR tiputtaa siitä Mannerheiminkin. Nyt on tähtäin kohdillaan BR:llä. Tanetso ja Flermer pitäisi vielä saada siitä ammuttua. Flermer löytyy jo pitistä, mutta ei BR ole saanut sinne ammuttua. Okei, Tanetso ja mitä ihmettä tämä mies tekee? BR:ltä hirveitä fragejä. Löytyy kyllä päät nätisti, mutta lopulta Flermer tuon kierroksen sitten Pappa Roastille pelastaa. Old Fars joutuu säästölle, lähtee puskemaan tuolta midiä. BR saa sieltä Eeron. Mayhemi tiputtaa myös Flermerin. 4-3 tilanteeseen tämä kääntyy, mutta nyt sieltä pääsee Kekkonen ampumaan siitä Fitmin ja Unexian jonossa. Ja viimeiseksi jää BR yhden. Yksi HP enää hänellä. Ja kuuluuko sieltä nyt askeleet? Ei ehkä kuulu. Pommi päästään viemään B:lle. Ja BR saa kenties itselleen aseen tuolta löydettyä ja säästettyä. Siitä löytyy Galil. Onko BR niin kunnianhimoinen, että lähtee tätä vielä klutsaamaan? Ei sentään. Vaan päättää nyt säästää. Kenties olisi mielitellyt hieman parempaa asetta kuin tuo Galil, mutta parempaa ei nyt löydy. No, Pappa Roast perääntyy sieltä CT:n kautta, joten BR onnistuu tämän aseen säästämään. 9-8 tilanteeseen. Tasaista on myös fragi rintamalla. 15, 14, 13, 11, 10 siellä Pappa Roastin fragi rivissä. DJ Fitmillä 19, BR vähän kirinyt 13, 9-8-5 sitten muilla. BR ei saa tuosta otettua avikalla ensimmäistä. Mayhemi tiputtaa Kekkosen sinne B:lle. Ja näin se banaanipusku pysähtyy. Flermer hiippailemassa A-taloon. Flovi tulossa juuri sieltä boilerista ja Flermer on nopeampi. 4-4 tilanteessa kääntyy. Mayhemi on 10 HP:ssä. Rauhassa edetään. Tanetso heittää nyt sinne CT-savun B-saittia kohti. Jää sinne vielä itse. Sitten kuitenkin räjähdetään A:lle. Jälleen siinä parvekkeella on yksi pelaaja, Flermer, kuitenkin saa paljon onneksi siitä ammuttua. BR ampuu Flermerin hypystä. 3-3 tämä kääntyy. Sieltä roteitti tulossa aika myöhässä. Siitä tynnyrin läpi osuu BR:n avikkalaukaus Tanetsoa. Ja tämä on hyvä granaatti. Ja nyt tullaan saitille. Siinä ei Mannerheim tule oikein ajoissa auttamaan, mutta se on silti kaksi vietyä, saako kolmannenkin? Oi oi oi, turhaan täällä selostaja arvostelee Mannerheimin valintoja. Mannerheim vie siitä 3. Ja hoitaa tuon kierroksen Pappa Roastille ja nyt tilanne on 9-9. Old Farts joutuu säästämään ja
Niinkö siinä käy, että Papa Roast menee nyt sitten 10 pisteeseen. Rohkeasti tulee sieltä Mayhemi. Tanetso ottaa siitä fragine. DJ Fitmi joutuu tiputtamaan tuonne saitille. Pommi on jätetty aina tuonne terroristipittiin asti. Flovi tulee puukko kädessä näkyviin siitä Kekkosen tähtäimeen. Ja Flermer hakee samaan aikaan pommia. Lähtikö nyt viemään sitä B:lle? Kyllä lähtee. Kaksi pelaajaa pelaa edelleen tuolta CT:n puolelta. Fitmi ampuu Dessulla Kekkosen siihen. Saa AK:n käsinsä. Fitmi kuitenkin haetaan hyvin sieltä. Plantti saadaan kiinni. BR on tulossa tuolta Constructionin puolelta, mutta saa granaatin suoraan varpaille. 12 HP:tä jää enää jäljelle. Paljas uneksia hiippailee tuossa CT-puolella. BR tulee jo saitille, mutta menettää kyllä henkensä tuolta pikaa. Siellä kuitenkin Flermer ampuu avikalla ohi ensimmäisen laukauksen. Lähdetäänkö se hakemaan? Kyllä se haetaan. Tanetso on hereillä. Ja erittäin tasaisesti kyllä Papparoastilla nämä fragit jakautuvat. DJ Fitmi ja BR selvästi kovempaa kantoa havaittavista tuolla Old Fartsin puolella. Lovi vähän nyt miettii sitten ostamista. Muut ovat jo täydessä vauhdissa. Ja nyt sieltä Papparoasta haastaa aika aggressiivisesti tuota banaania. Old Farts on pakotettu tiputtamaan puolustus tuonne kauemmas sinne. Heitetään CT-savut. Ei näytä välttämättä, oliko harjoiteltu vai oliko vähän fiiliksellä heitetty. Mukavasti se tulee kuitenkin. Porellaan sitten savun läpi puolin ja toisin. Sen suurempaa vahinkoa siinä ei kukaan pysty aiheuttamaan kuitenkaan. Ja pommia lähdetään kuljettamaan A:lle päin. Flovi on siinä aivan savun takana. Ja kuuleeko nyt sitten tämän, että sinne käännetään pommi vielä syvemmälle tuonne midin pohjalle. 50 sekuntia vielä aikaa, mutta ei oikein näytä nyt siltä, että Papparoastilla on ihan selvää suunnitelmaa, mitä tässä tehdään. No vähän yritetään ehkä houkutella niitä roteitteja. Pommia lähdetään nyt viemään sitten B:lle. Ja sinne on kolmas pelaaja myös Old Fartsilta tullut jo tuohon CT:hen. Joutuu toki sieltä savun takaa pelaamaan. DJ Fitmi ottaa siitä Kekkosen. Ja nyt siellä jäädään sitten kökkimään, kun tuo ensimmäinen fragi tulee. Mayhemi tiputaan Flermerin. Tanetso kuittaa. DJ Fitmi on siellä vielä hengissä. Valesuneksia tiputtaa Eeron A-saitille ja nyt lähdetään sitten kääntämään ja päätetäänkö tässä säästää. Nyt tulee nimittäin todella kiire viedä A-saitille enää tätä, varsinkin kun Mannerheim kuolee nyt Flovin luotisateeseen. Siinä oli nyt huono päätös Papparoastilta. Tuohon olisi pitänyt sitoutua ja mennä loppuun asti tai sitten päättää nöyrästi säästää. Mutta tämä oli nyt kyllä aika kehno valinta. 10-10 tilanteeseen mennään. Papparoastilla hieman erikoinen nosto. Siellä on yksi mäkki. Yksi pelaaja joutuu... No, saadaan siinä lopulta Galili tiputettua. Kekkonen ja Flermer menevät jo pehmeiksi granaateista. Ja banaaniin lähdetään nyt ainakin kolmen pelaajan voimin. Hieman tuo taas pysähtyy ja mietitään hetken aikaa, mitä tehdä. Tanetso lopulta uskaltaa siitä hypätä. Flovi yhden laukauksen hänen suuntaansa lähettää. Ei kuitenkaan osu. Mutta nyt taitaa olla tieto siitä, että banaaniin mentiin. Ja siellä on nyt kaikki papparosti pelaajat banaanissa. Ja nyt tullaan sitten vauhdilla. Kekkonen tiputetaan siihen ensimmäisenä. Mannerheim saa Mayhemin ja sieltä saadaan myös DJ Fitmi hengiltä. BR ampuu Eeron avikalla ja 3-3 tämä kääntyy. Pommi saadaan kiinni. Yksi CT-pelaaja on tulossa sieltä banaanin suunnalta. Kaksi tulee sitten CT:stä. Flovi
On päässyt jo. Ja pääsee siihen grillille. Tiputtaa Flermerin. Panetso on ottamassa vastaan tuolta kirkopuolelta tulevaa paljasta uneksiaa. Ja onnistuu siinä. Flovi ja BR etenevät kohti saittia. Flovi on kuitenkin niin pehmeä. BR ei onnistu ampumaan Mannerheimia, joka jälleen ottaa 3 fragia tähän kierrokseen. Ja 2 viimeistä tuossa todella tärkeitä. Isoja pelejä Mannerheimilta on nähty tässä ottelussa. Ja 11-10 Pappa Roast nyt vie tämän. Molemmilla vähän rahahuolia. Siellä päätää kuitenkin ostaa. Flermer on aivan valoissa, mutta ampuu siinä meihmiä suoraan päähän. Hyvin ajoitettu laukaus. Flovi hakee Eeron ja näin se on 4-4. Mutta Floville jää itselle 4 HP:tä ja nyt ei pidä varmattomasti hypätä sieltä alas. No, Flovi tulee kuitenkin maltilla. Rauhallisia kierroksia ja nyt sitten pelaillaan. Kekkonen lähtee hakemaan Dessulla ja näkee siinä nyt paljon uneksia, joka ei aivan ole hereillä. Taitaa hieman uneksia siinä. Ja nyt Pappa Roastilla hyvä mahdollisuus. Ja sieltä lähtee roteitti myös Aalle. Kekkonen myy tämän A-saitti oton täysin. Tulee nyt sinne näkyviin. DJ Fitmi saa kuitenkin yhden. Flovi saa Kekkosen tiputettua, mutta Plantti saadaan B:lle kiinni. Mannerheim ja Flermer jäävät sitä nyt puolustamaan. Flermer aivan tuolla banaanissa ja Mannerheim tässä grillillä. CT-savu siitä hälvenee ja nyt nähdäänkö siinä Mannerheim? Ei nähdä ja pääsee ampumaan BR. Ja mitä siinä tapahtuu? BR ampuu Flovin vahingossa. Voi voi, mikä kierros. Ja näin Pappa Roast sen vie. 12-10. Nyt on tiukkaa vääntöä. Hienoa ikäihmisten Counter-Strikea. BR kommentoi sinne, että hiirimatto loppui kesken. Ei, sen takia ampui oman, kun ei pääse tarpeeksi kääntymään. Joten viime hetken joululahja vinkki siinä BRlle isompaa hiirimattoa. Ja nyt on kyllä Pappa Roastilla hyvä mahdollisuus sitten. Oi oi oi, Flermer ottaa BR siitä midistä. Pappa Roastilla hyvä mahdollisuus viedä nyt 13 pisteeseen tämä oma saldonsa. Kekkonen vähän rätkyttää sinne banaanin suuntaan. Siinä on nyt DJ Fitmi ja paljon suuneksia aika lähellä. Pitämässä tuota banaania. Odotetaanko tätä? Kekkonen saadaan siitä ainakin poimittua ja nyt päästään vielä ottamaan irti. Se oli hyvin pelattu nyt. Old Schwarz 2-kolta Flovilta. Loistava pusku ja onnistuu vielä väistämään tuon Flermerin avikkalaukauksen. Eero lähtee sitten kuitenkin hakemaan talosta ja saa uneksiaan tiputettua. 3-3 tämä kääntyy ja jälleen siellä on vain yksi pelaaja puolustamassa tätä A-saittia. Flovi ottaa Eeron. Flermer kuitenkin avikalla saa Flovin siitä napattua. Ja 2-2 kääntyy. Sieltä on nyt Mayhemi tulossa vastaan banaanista. Ja nyt on kyllä kiire tulla avuksi sitten klutsaamaan. DJ Fitmi 20 HP:ssa lähtee jo. No, kyllähän malttaa siinä odottaa. Ja näin sinne tullaan, mutta Flermer ottaa Fitmiin. Ja osuuko siinä sitten Fitmiin läpi myös Mayhemia, koska Mayhemi oli täysissä helteissä vielä, kun tuli tuonne. Ilmeisesti näin käy. Ja 13-10 se menee. Flermer alkanut sitten frägäilemään terroristipuolella. Hakee hyviä entryjä. 24 fragia kasassa. DJ Fitmillä 25 siellä Old Fartsin puolella. Hieman jälleen kyttäillään alkuun. Old Fartsilla on tähänkin aika sekalaiset
sekalainen osto. Kekkonen lähtee jahtaamaan PR:ää, meneekö liian ahnaasti? Malttaa sitten kuitenkin perääntyä, kun huomaa, että ei tuota fragia saa. Nyt tulee sitten näkyviin, mutta Flovi on siinä Famasinsa kanssa. Ja saa Kekkosen hengiltä. BR ja Flovi siellä nyt CT-puolella pehmeinä. Tämä olisi erittäin tärkeä kierros Old Fartsille, jos Old Farts onnistuu tämän voittamaan. Hankalista lähtökohdista. Eero lähtee nyt hämäämään tuota B:tä. Heittää siihen savun ja valon. Rotettia sinne ei Old Farts lähde kuitenkaan tekemään. Tämä on nähty jo aika monta kertaa. Flerme rampuu ohi! Flovi. Famas on jälleen valmiina. DJ Fitmi saa Eeron tiputettua tuolla B:llä ja nyt siellä huomataan, että tänne ei tule muita. Aika kauan siinä roteitti kestää, mutta Flovi ampuu Famasilla jo kolmannen pelaajan, tiputtaa Tanetson. Mannerheim ottaa kaksi, mutta BR-navikka tulee esiin ja ampuu lopulta Mannerheimin. Tärkeä kierros Old Fartsilta. Hieman ehkä varomatonta pelaamista siinä nyt on Pappa Roastilla. Nyt Pappa Roast joutuu säästölle sitten. Siinä saadaan ne tekit ja parille pelaajalle vähän armoria. Ja nyt on pelaajia jonossa. Mayhem onnistuu kolme siitä ottamaan, vaikka on vähän tuikuissakin. Eero sitten lopulta Mayhem tiputtaa ja nyt tiedetään, että sinne B:lle ollaan tulossa. Flovi on jo selässä ja pääsee nyt ottamaan vastaan, kun sieltä lähdetään kääntämään. Ja kuulee viimeisenkin pelaajan. Nyt on Flermer pulassa. Flovi pitää tätä nurkkaa ja nyt Flermeri pitää tehdä jotain taikoja ja onnistuu tekemäänkin sen verran, että Flovin siitä saa. Ja B:ltä ei kukaan ole puskemassa vielä. Joten tässä nyt annetaan Flermerille vielä mahdollisuus. Paljasuneksiakin on hitaasti tulossa vasta tuonne midiin. Joten Flermerillä on nyt tässä mahdollisuus jopa lähteä klutsaamaan tämä tilanne kolmea vastaan, jos se niikseen tulee. Flermerillä on myös armorit. 51 HP:tä tosin enää ja kolmea pelaajaa vastaan. Tämä on melkoisen sankariteon paikka. Flermer kuitenkin lähtee hiipailemaan tuonne second media pitkin. Paljasuneksia kyttää tuolta boileriportaista. Ja Flermer taitaa asettaa päänsä juuri siihen tähtäimeen. No ei aivan noin, Flermer joutuu... Uneksia joutuu kääntämään tähtäystään hieman, mutta hyvä pito siellä on. Kerran ehtii sieltä dinkkaamaan kuitenkin. 13-12. Todella tiukkaa ja nyt ei olisi varaa näihin. Voi voi seinä nyt. Onko se DJ Fitmi, joka puukottaa Mayhemia? Kekkonen ottaa Flovin sieltä parvekkeelta. Eerolle jää yksi HP jäljelle. Ja jälleen tilanne rauhoittuu tuona alkuhärdelin jälkeen. Syvältä puolustetaan B-saittia. Nyt sinne on kuitenkin kolme terroristia jo hiipinyt lähelle. Kekkonen lähtee hämäämään A-saittia. Ja sitten pian lähtee toteutus tuonne B:lle. Kekkonen saadaan ammuttua. Ja kohta sinne tulee roteitti. Nyt täytyy Pappa Roastin toimia nopeasti. Nyt sinne tullaan. Mayhem onnistuu siinä yhden viemään. Kaksi vastaan kakkoseen kääntyy. Flermer ja Tanetso on siellä hengissä. Ja molemmilla käytännössä täydet healthit vielä. Tuo granaatti ei vahinkoa tee. BR kuitenkin onnistuu Flermeri siitä niputtamaan. Ja nyt kahdella yhtä vasta päästään klutsamaan. Nyt siitä pitää mennä järkevästi. Tanetso on valmiina AK-ojossa siinä grillillä, mutta taidetaan tietää, missä Tanetso on. Mutta siihen nyt hiippaillaan jonossa. Voi voi, Tanetso ei taida edes tajuta, että siitä tulee kaksi fragia kerralla. Se on joulutarjous 2-1 hinnalla. Ja Tanetso nyt ottaa tärkeän tuplafragin tuohon. Siinä ei kuitenkaan sitten ollut tietoa, missä Tanetso luuraa.
14-12. Papparostilla on hieman kehnoa ostoa siellä parilla pelaajalla. Huonompaa kamaa ja DJ Fitmi ottaa nyt isoa roolia. Hakee sieltä banaanista kaksi fragia. Ja näin Old Farts lähtee nyt ottamaan karttaa haltuun. Flermer on hiippailut sinne taloon. Bear spottaa lopulta Tanetson siinä erikoisessa paikassa istumassa. Ja Mannerheim jää viimeiseksi henkiin ja kuolee sitten siihen. Loistavasti reagoitu tuohon äskeiseen tappioon Old Fartsilta. Hyvä pusku DJ Fitmiltä tuonne banaaniin. Ja se avaa tuon kierroksen ja siellä päätetään ottaa myös kontrollia sitten midin ja second midin suunnalta. Se oli upeasti pelattu Old Fartsilta. Papa Roast lähtee nyt sitten Glockien kanssa tulemaan ja nyt tämä spotataan ja Flovi pääsee siitä niputtamaan, ottaa kaksi hengiltä. Heittää granaatin, seiten vahinkoa, BR on puskemassa myös. Ja nyt on ilmaisia BRlle tarjolla, saa siitä kaksi, Kekkonen tiputtaa BR, ja Flovi ottaa viimeisen. Ja näin se on 14-14, ai kun täällä selostuskopissakin kädet kyllä hikoavat. Nyt on niin jännittävää CS. Kumpi tämän onnistuu viemään ja nähdäänkö tässä nyt jatkoaika. Tämä kierros on kyllä äärimmäisen tärkeä. Old Farts, jos häviävät tämän, niin saavat silti seuraavaan osto, mutta Papa Roast on aivan konkurssin partaalla. DJ Fitmi ottaa ensimmäisen, ottaa toisen ja nyt kyllä DJ Fitmi pelaa semmoista peliä, että 31 fragia on jo kasassa. Ja onnistuu nyt jälleen pysäyttämään tuon banaanipuskun. Flovi lähtee puskemaan midiä. Siinä menee hyvä granaatti. Mutta sieltä linkataan sitten vastapalloon savun läpi. Old Fartsilla nyt erittäin hyvät asetelmat tämän ottelun voittamiseen kuitenkin. Pommia lähdetään kuljettamaan pikkuhiljaa tuonne A-talon suuntaan. Flovi on edennyt midissä tähän seinustalle. Nyt ei ole vähän aikaan saatu mitään kontaktia, ei ole tietoa missä pelaaja on. Vastustajia. Tanetso ottaa entryn sinne alle ja nyt pitäisi ehkä mennä jo vähän vauhdikkaammin. Pommia ei ilmeisesti spotata kuitenkaan, nyt sitten lopulta lähtee myös Old Fartsin roteitti. Tanetso heittää valoa sinne saitille. Siellä on vain yksi pelaaja tällä hetkellä. Onnistutaanko se siitä ottamaan? Paljasuneksi ja saa siitä Tanetsoon, mutta Mannerheim onnistuu treidaamaan. Ja vielä Papparoustilla on mahdollisuus tämä kierros viedä nimiinsä. Talosta on tulossa yksi pelaaja ja on pehmeänä ja Kekkonen näkee sen. Onnistuu siitä ottamaan. DJ Fitmi ottaa kuitenkin Mannerheimin. Ja nyt on Kekkonen tosi pahassa paikassa ja Mayhemi ottaa siitä fragin ja ottaa tämän kierroksen sitten Old Fartsille. Ja nyt on Old Farts todella lähellä voittaa tämän Best of One -ottelun ja avata voittotilinsä tässä liigassa. Nyt se on todella lähellä. Ja pääarkkitehtinä on kyllä Old Fartsin ottelussa DJ Fitmi 32 fragillä. Toki siellä muutkin ovat kantaneet kortensa kekoon, Flovilla 23, BRllä 22, eikä ne fragit kaikkea tietysti kerro. Siehän on ihan selvää. Papa Roast kuitenkin nyt aika kehnolla ostolla. Siinä ei lähdetä kuitenkaan ihan. Ja nyt meillä on connection problem, ei kai vaan nyt. Ei, kyllä onneksi peli jatkuu. BR ottaa sieltä ensimmäisen. Kekkonen menettää henkensä. Kuinka tässä nyt lopulta käy? Kyllä on todella jännittävä peli. Mutta vähän näyttää siltä, että onko se nyt taipumassa Old Fartsin suuntaan. Ja Old Farts ensimmäiseen voittoon. Kyllä nyt ainakin todella vahvasti siinä Old Farts on kiinni. Papa Roast lähtee kyllä ilmeisesti viemään tätä viimeistä rynnistystä. Nyt sitten B-saitin suuntaan. Kyllä, siltä se näyttää. Siellä viritellään savuja valmiiksi.
polttoja. Ja nyt sitten tullaan. DJ Fit Me onnistuu ottamaan yhden. Tanetso lähtee hakemaan ja saa siitä otettua myös Mayhemin. Ja nyt pommi saadaan kiinni ja 3v3. Terroristipelaajat kuitenkin todella pehmeinä. Ja Old Farts lähtee klutsamaan. Hyvä granaatti sinne. Tanetsolle jää enää 7 HP:ta. Old Farts tulee maltilla. Katsoo kaikki kulmat sieltä nyt. Flovi. Flovi, VR, ja Flermer ottaa nyt Flovin, mutta VR reagoi loistavasti tuohon Flermeriin, ja näin se ehditään purkamaan, ne kitit siellä tietysti on, GG, loistavasti taisteltu molemmilta joukkueilta, erittäin tasainen ottelu, ja lopulta Old Farts onnistuu sen avausvoiton saattamaan liigassa, DJ Fit Me 33 fragia, VR:llä 25, Flovilla 24, Mayhem 15 ja Paljas Uneksia 9, Papparosti puolella Flermer 28. fragissa. No sitten meillä jo menee tämä eteenpäin, joten